No niin, TPC Sawgrass, legendaarinen 16 reikä, aivan hermeettinen tilanne. Mulla on käynyt hirveä tuurimaan keskellä väylää 215 mentävää ja tossa jos Sami zoomaa tonne mitään tuleman pitää, niin kyllä tää on birdie tai poki, ei sille voi mitään. Ja nyt se on go time, ei muuta kuin menoks. Rock! Seagull! Is it Seagull? No niin, nyt ollaan ehkä maailman kuuluisimmalla par kolmosella TPC Sawgrass 17. Lauantai-lipunpaikka, matkaa 117 metriä. Tässä on lauantai-sunnuntai 8-10,000 ihmistä näillä kukkuloilla katsomassa. Ja tässä pelataan semmoinen noin 30,000 rundia, tuolla on ehkä 130,000 palloa noin tuossa vesiesteessä edessä. Ja nyt ei saisi enää mennä, meillä on tiukka matchi kesken. Ja tää on kyllä niin klassinen paikka ja niin kaunis, että tässä voisi viettää vaikka lopun elämänsä hakkailemalla tonne veteen ja välillä greenillekin. Mutta nyt on pakko lyödä greenillä. It's against. Tää oli just tätä, nyt tää alkaa tää matkuminen. 125. 130. 130. Oh shit. No. Tämmöstä elämä on Eaglein jälkeen. Mä oon nyt sit 141,000 palloa siellä sisällä. Okei, Mika. Viides greenille. Joo, ja better than most paikassa. Onnistaa sen verran hitaat, että mä puttaan enää tonne veteen. No niin, tuolla viidellä täällä se pyysin leikkaamaan sen yhden söpsön tuohon etuveteen pois, ettei tää näytä niin kauhealta, mutta teillä on tietysti hyviä asiat. Mutta tässä näkyy tää haaste ja sit miettikää 8000, 10,000 ihmistä ja isot panokset, yksi maailman isoimmista golfkisoista, niin vaan tää huikea pieni reikä. Ihan siis mielettömän upea väylä. Eikö tää näytä susta oikealta vasemmalta? Näyttää. Mut siinä on todennäköisesti breikki. Kreini. Jep. You were right, I was wrong. No. Good six.